jo väriä vähän näytkin, niin mä saan tuon salaman. Nyt tähän se on. Tää haluaa kaikki heti. Okei. Mutta semmoista. Eiköhän tää nyt tosi pääsääntöisesti näytetty tää valikko täältä. Käydään täältä nyt tän verta läpi, että tässä on siirtotyökalu. Ja pystyy siirtämään kuvaa tai tarvittaessa. Tarvittaessa pystyy ottamaan tällä siirtotyökalulla tämän kuvan ja viemään sen tänne toiseen kuvan pohjaan. Eli ihan hyvä, hyödyllinen työkalu tapauskohtaisesti. Sen jälkeen on valinta-alue työkalu, eli mikä alue on se, millä haluaa, että kyseisellä hetkellä pystyy esimerkiksi piirtämään tai minkä haluaa kopioida tai millä haluaa jonkun värin vaikuttava. Näin ikään. Tosiaan täällä on sitten vielä tässä valinta-aluetyökalussa, että tänne pystyy häivytykseen. Kai se käy. Sovitaan, että se käy. Pistetään jonkun arvon, jolloin se käytännössä on tämä reunan pehmennys. Eli miten nopeasti tähän reunaan nähden. Loppuu tää valittu alue. Tosin se ei tule toimintaan vasta kun seuraavan kerran kun käynnistää ja kun katsoo, niin tänne tulee tällainen pyöristyskulmi, koska se periaatteessa pienentää kuvaa. Tässä tapauksessa taisi olla 100 pikseliä, 50 pikseliä ja 50 pikseliä. Ja siinä 50 pikselin alueen se 100%:sta 0% antaa tehoa sille. Piirretään, niin se häipyy tällain nätisti. Eikä sillä lailla kuten aluksi oli, eli tällain terävästi. Tapauskohtaisesti molemmat hyviä. Sitten kun tätä painaa pohjaan, niin täältä saa myös soikiovalittimen. Vaakarivivalittimen, pystyrivivalittimen. Eipä ole juuri ollut käyttöä noillekaan. Väliin tarvitsee ympyrää, mutta kerrottakoon se nyt myös tästä neliöstä, niin kuin ympyrästäkin, kun tämän neliön lähtee vetämään näin. Niin kun painaa shiftin pohjaan, niin se taas pitää tämän suhteen koko ajan samana. Ja kun painaa alttia, niin se lähtee siitä pisteestä, minkä on valinnut. Kasvattaa sitä suhteellisesti isommaksi. Tämä tapahtuu siis alt ja shift pohjassa ja hiiren vasenna. Ja kun on pelkkä alt, niin se lähtee vain sitä keskipisteestä, miten itse haluaa. Tämä sama toimii myös ympyrällä, eli jos painetaan tuohon ja shiftiä, niin se tekee kauniin ympyrän. Kuva mustalla värillä. Ei näköjään. No. Eli tosiaan kun shiftiä painaa, niin tulee
tässä on muuten sellainen asia, minkä mä opin itsekin vähän aikaa sitten, että jos piirtää tätä ja huomaa, että tämä menee ihan susi väärään paikkaan, niin ei ole pakko päästä irti ja alkaa piirtää uutta, vaan painaa välilyöntinappia, niin pystyy lähteen siirtämään tätä palloa eri paikkaan ja jatkaa siinä oikeassa kohdassa sitä muokkaamista. Tämä on erittäin näppärä esimerkiksi silmien kanssa touhutes, niin kun piirtäjänä ja huomaa, että toi ei osukaan silmän kanssa yksin, toi yläreuna, niin painaa siis välilyöntiä pohjaan, niin pystyy siirtämään vähän paremmin kohdalle ja sitten taas välilyöntiä. Näin ikään. Tosiaan opin sen ihan pari viikkoa sitten itsekin. Ja sitten on lassotyökalu, millä pystyy tekemään minkä kuvioisen valinnan haluaa vaan. Mä en tiedä käyttääkö tätä edes kukaan. Ehkä jokin tosi epämääräisiin vetoihin. Sitten on lasso suorakulma, eli tää tekee suoria viivoja näistä kaikista valintaviivoista. Tosiaan se, että kun vie kursorin tuohon, niin tuonne kursoriin tulee näkyviin pyöreä ympyrä tuon viivan alle, mikä tarkoittaa, että se on löytänyt päätöspiste ja tämän voi lukita. Se ei ole pakollista, kun vie lähelle vai painaa enteriä, niin se myös tekee se saman asian. Sitten on Magic Wand. Taikasauva, millä pystyy tekemään valintoja. Ja tämä hakee sen perusteella, muistaakseni, että mikä on kyseinen väri, minkä se on klikannut. Ja tässä tapauksessa, kun katsoo tarkkuutta, niin 15% siitä väristä ylös ja alaspäin on ne, mitä se hakee. Ja jos tämän laittaa, olikohan nolla, sen värin, jolloin nämä pisteet on tosi paljon pienempiä. Sitten taas sadassa se on päinvastoin, eli pitäisi tulla vissiin kaikki värit. Itse asiassa tämä taisi olla 255 asti käytös. Eli nyt tulee kaikki värit mukaan. Ja miksi on 255 asti käytös, niin se johtuu tästä GP-kartasta, mikä on kans 255 asti aina joka värillä. Eli kun kaikki on 255, niin se on valkoinen, ja kun kaikki on nollaa, niin se on musta. Eli siinä on väriskaala 0-sta 255. Sitten täältä saa erilaisia keskiarvoja. Taitaa olla tää